Katsokaa mitä mulla on tässä. Istukas perunaa. Timo. Sisällä me laitettiin saaviin tuonne vessaan ikkunan alle tässä noin kuukausi sitten kasvamaan ja siellä on jo näin korkeat naatit. Nyt ne istutetaan tähän nämä ensimmäiset perunat. Yöpakkaset on ohi, nyt ei pitäisi enää olla yöpakkasia ja vaikka olisi vähän, niin tämä laatikko kuumenee päivän aikaa niin paljon, että kyllä ne pärjää. Eli nyt istutetaan 8 perunaa tähän kasvulaatikkoon ja tästä me saadaan sitten niitä ensimmäisiä ruokaperunoita. Nämä juuri tulee juhannukseksi. Ainakin jonkun kokoisena. Niin. Koska tässä menee vielä lähes kuukausi, kun saadaan tuonne peltoon. Mm. Niin. Onko se 13. päivä kesäkuuta olisi semmoinen otollisin perunan istutus? Niin. Niin onko tänään 13 vai 14? Ja nyt ollaan en muista. No kuitenkin siinä paikka. Joo. No niin, ruvetaanpa panee maahan. Tässä ei suuria koneita tarvita, kun ei ole tämän isompi määrä. On kiva sitten, kun ne ensimmäiset rupeaa tästä kasvaa. Ja sitten jossain vaiheessa nämä mullataan, eli lisätään vähän maata. Ja tämähän nyt on vaan laatikkoon sen takia, että se saataisiin aikaisin. Et muutenhan meillä ei tämmöinen laatikkoviljely riitä mihinkään vuoden perunan saantiin. Että... Niin, nämä on ensimmäisiä maistiaisia. Ja niin. Sitten laitetaan tuonne peltoon. Mehän aina viljellään perunaa niin paljon, että meillä tulee se 250 kiloa ja enemmän. Toissa vuonna tuli 750 kiloa perunaa. Joo, siitä piti jo vähän jaella ihmisille. Se oli jo turhan paljon. Mutta nyt tämä ja nyt nostetaan. Ja koko talven sitten kestää ja kyllä. Sitähän me syödään sitten paljon. Sitähän me syödään ja mitä se suomalainen söisi muuta kuin perunaa, kalaa ja lihaa ja sipulia. Siinähän se on. Sehän on nykyään tämmöistä lähiruokaa, niin kuin riisiä ja spagettia. Ja... Oho, me syödään paremmin. Kyllä mekin joskus tietenkin syödään. Totta kai, mutta kyllähän se peruna on se pääruoka ja kyllähän se on se paras. Nee. Ja terveellisin kaikin puolin. Nyt me nostetaan tähän lasi päälle, niin tämähän toimii kuten kasvihuone. Ja välillä kastellaan. Hetkinen. No niin, nyt se on kasteltu ja ikkuna päälle ja nyt on tämä pienos kasvihuone sitten valmiina. Oikein kuuluu siltä, että kyllä ne heti lähti kasvamaan.
Mulla on ämpärit matkassa. Mä oon kairannut reijän tuonne ja vähän tuuralla suurentanut sohjoon sen verran, että saadaan uppopumppu siihen mahtumaan. Ja saadaan vettä ämpäreihin ja siitä kaadettua sitten sisälle pataan ja saaveihin. Tänään aiotaan lämmittää nyt tuon rantasauna ensimmäisen kerran. Ja mikä tänään on 14. päivä? Toukokuuta, joo. Niin, Koska oltiin viimeksi? lokakuussa jos Niin. rantasauna. On tätä odotettukin. Joo, nyt aloitetaan. jääkairapumppu, mutta oli semmoinen pieni porakonepumppu, mutta kun ei mulla ollut takaiskuventtiiliä sinne, niin oli niin hankala, olisi pitänyt olla 3 kättä. Aina kun mä sain letkun täyteen, niin piti päästä porakoneesta irti. Ja olisitte voinut hakea apuvoimia. Joo, näin olisi voinut, mutta mä ajattelin, no minä laitan uppapumpun. Onhan tämä tehokkaampi. Nyt se saa pyöriä tuossa sitten jonkin aikaa, niin se edesauttaa näiden lumia ja jäiden sulamista. Niin. Kun tää jää katveeseen, kun tämä on niinku
pohjoisranta, niin kun aurinko tuolta paahtaa, niin tää jää katveeseen. Tuo toinen ranta, tuossa lahden toisella puolella on jo sula. Ja täällä on vielä lumet. Täällä on 30-40 senttiä lunta vielä rannassa ja jää on paksu, mutta tuo se edesauttaa sulamista. Joo. Minä en niin avannosta välitä, olen mä nyt käynyt ja joskus voin käydäkin, mutta mä oon kyllä lämpimien vesien ystävä. On hyvä mennä suihkuun tohon nyt salajaan. Miksi me sieltä vettä kannettiin? Sano. Ihan turhaa. Joo. Kaadetaanko takaisin? Joo. Ei taida lähteä jäät 20. päivä toukokuuta niin kuin yleensä. Ei lähde tänä vuonna. Toivottavasti myös juhannuksessa olisi lähtenyt. Ja kyllä ne nopeasti sitten menee, mutta ei ole vielä 20. Viikko suunnilleen, Niin. kun tätä kuvataan. Täällä on vielä kova paksu ja tietysti siis se menee nopeasti, kun menee. Sitä lumi hidasti sitä, kun tuli tuo lähes 30 senttiä uutta lunta niin, ja on ollut ihan kylmiä öitä. Niin se on ollut lumipinnassa koko ajan niin kuin on vieläkin, niin se ei ole päässyt aurinko lämmittää sitä. Tämä oli jo ihan musta tämä jää, mutta sitten tuli tuo lumipinta, niin se on ollut ihan valkoisena. Eli silloin ei ole sulaminen edistynyt juuri ollenkaan. Mutta nyt kun se taas tummuu, niin nyt aurinko rupeaa ottaa kiinni ja menee läpi. Ja se menee sitten muutamassa päivässä, kun se aika tulee. Ja kun nämä yöpakkaset nyt tuntuu olevan ohi, niin se tästä. Toinen ranta on jo sula, joutsenet ja sorset siellä.